No niin, suoritettapas nyt tämä arvonta ja minä tältä kommentista, niin nyt tämä on loppupiässä kommentteja, niin tässä lähdetään vaan pyörittelemään näin ja katsotaan mikä arvonta siltä osuu, minkä arvona voittaja ensimmäisenä. Tässä pyöritellään ees taas ja ettei ja taakse ja sitten minä vaan pyssätän kohta sormen johonkin ja tuo. Tarkenna. Alkumies. Osallistun kolmosarvonta, eli kirjoitetaan tuohon. Alkumies. Ja alkumiehelle lähti sitten spintupä sousinkki. Ja nyt jos osuu sitten jatkossa niin kolmosen kohdalle uudestaan, niin nyt otetaan kommenttia vähän eteenpäin. Nyt meni liian pitkälle, että tuohon keskivaahelle nyt johon. Niin. Että niin kuin lopusta keskeltä ja alakupiästä. Niin jos osuu kolmosen nyt uudestaan tämä arvonta jollekin, niin otetaan niin monesti, että se tullaan jompaan kumppaan näin osuu. Ja sitten koetetaan sulla kakkonen tai ykkönen. Ja siellä. Osuu nyt ykkösen ja se on levaa. Levaa. Ja levaalle osuu ykkösarvonta, eli se on tuo mikki. Ja sitten meidän pitäisi suoha vielä se kakkonen sieltä. Tuosta. Ja nyt osuu. Teemu Kemppainen, kakkosarvo. Teemu. Ja Teemu Kemppaselle lähti tuo mikki. Eli levaa Teemu Kemppanen ja alkumies. Siinä on voittajat. Onnes olkoon voittajalle. Ja joo, ja sitten unohtu sanoa, se arvonnan voittajat voi ottaa sitten yhteyttä Pottukoiran Facebookin kautta tai minun omaan Facebookin Jouko Kerkkänen nimellä on se oma, niin sitä kautta ja sanoa sitten se osoitte, että elikkä sillä YouTuben puolella, kun ne mennyt ne viestit aina minne sattuu, niin Pottukoiran Facebook tai minun oma Facebook. Niihin kautta ottaa yhteyttä ja kerrotte oman osoitteenne ja näin mikkäästi. Joo, tiedän ne aloittelua vieläkin. Perimmät, että pääsee pilikkihommiin ja näin poispäin. Tämähän on kyselty hirveästi fanipostia. Fanipostin oma osoite, tähän minä en kehtoon laittaa, mutta nyt minä pystyn tekemään niin se sillä niin se postioso ohjautuu tuohon kyläkaapalle, kun siinä on posti, niin se silloin ohjautuu se faniposti sinne. Poste Res Rante. Sehän oli mulle joskus käytössä se Poste Res Rante Islamassa, mutta minä pystyn sen tänne Runin kyläkaupalle ottamaan. Elikkä silloin se osoite on, se kun haluaa laittaa kirjeitä, tai mitä nyt laittaakin, niin se osoite on silloin Jouko Kärkkäinen, Poste Res Rante, 74595 Runi. Ja minä laitan nyt sinne video ja video, tässä on jokaisen videon kuvauksessa on, niin sinne voi laittaa ja sitten jos sitä joku kirje laittaa tai jonkun, niin minä sitten käyn niitä läpi videolla ja näin. Aina kun kerkiä ja näin ikkästä.